Nimi? Eliskulu Ismail. Pelipaikka? Toppari. Mitkä on aiemmat seurat? SV. Tavoitteet kauteen? Voittaa. Lempijuoma? Olut. Mitä teet vapaa-ajalla? Olen varmikko. Käyn salilla. On iso. Terveiset faneille. Tulkaa katsoa pelejä. Näitä. Mitä haluat kysyä seuraavalta haastateltavalta? Kuka on paras? Ja sitten nimimerkiltä Jussi S. Mikä on lempiväri? Punainen. Totta kai. Kiitos haastattelusta.